Asema-aktivoinnissa 3 käytetään apuna minivastuskumia tai vastaavanlaista kuminauhaa, ja se alkaa polven ylös tuonnilla ryhdikkäässä asennossa. Sama toistetaan toiselle puolelle, eli polvi tuodaan noin 90 asteen kulmaan ja pyritään pitämään myös varpaat ja nilkka 90 asteen kulmassa. Sen jälkeen siirretään vastuskumi nilkkojen ympärille ja aloitetaan sivuttaissuunnassa tehtävä liike. Ja loitonnetaan tuota vapaata jalkaa, varpaat osoittain suoraan eteenpäin. Sen jälkeen kantapäätä taakse tuoden ja vielä viimeisenä koko jalkaa lähes suorana eteenpäin tuoden. Tavoitteena on pitää tuo vastus koko ajan yllä. Eli sama vielä edestäpäin, sivuttaisliike, taaksepäin potku ja eteenpäin potku. Seuraavana vielä tuodaan tuo vastuskumi tuohon polvien alapuolelle, josta vielä tehdään Elvis-liike, eli polvia sisään ja ulospäin tuoden, jolloin saadaan hiukan aktivoitua tuota lantiota ja lonkkaa vielä erikseen. Sen jälkeen siirrytään jälleen etunoja-asentoon, ja etunojasta toteutetaan nyt supermiesliike ensin 5 kertaa. Tavoitteena pitää tuo keskivartalo hallitussa asennossa, sen jälkeen breikkaaja 5 kertaa ja viimeisenä X-kierto 5 kertaa. Näin tässä tapauksessa siis vasen käsi pysyy maassa kaikkien noiden 3 harjoitteen ajan. Ja sen jälkeen tietysti toistetaan sama oikean käden pysyessä maassa, eli jälleen kerran supermiesliike, jossa vastakkaiset puolet siis nousevat kohti taivasta. Sen jälkeen vastakkainen käsi ja jalka kohtaavat breikkaaja liikkeen kautta. Ja viimeisenä X-kierto, jossa siis saman puolen käsi ja jalka nousevat ylös. Ja näin käyntiin läpi asema-aktivointi 3 liikesarja.